Hei kaikki! Nyt mä puhun aiheesta, josta mulla on pitänyt puhua jo viimeisen pari kuukautta, mutta jostain syystä tää video on aina vaan jäänyt tekemättä. Aihe on lentomatkustaminen. Lentomatkustaminen on niin kätevää! Ja mä tykkään lentomatkustamisesta, mutta samalla mä vihaan sitä yli kaiken. Siis ne ihmiset siellä lentokentällä. Musta tulee lentokentällä yleensä tosi kiireinen ja kiukkunen ihminen, joka ei yhtään paranna asiaa. Et kun taas päinvastoin muista ihmisistä musta tuntuu, että tulee tosi hitaita ja niinku, ei millään mitään väliä, mennään jos jaksetaan ja jäädään keskelle käytäviin maleksimaan. Ja mikä siinä on, että niinku, lentokentällä kaikki ihmiset lakkaa toimimasta? Mä kävin Alaniassa pari kuukautta sitten ja se oli lento. Mä en tiedä, pystyykö mä tähän. No, mä en ole ennen lomalennoilla lentänyt. Ja sanotaan, että ei tääkään nyt ihan hirveän positiivisena jäänyt mun mieleen, kun miettii sitä asiakaskuntaa siellä. Mä en ole vieläkään päässyt yli siitä, että sen lennon jälkeen ne ihmiset oikeasti taputtivat. Kone laskeutunut ihmiset taputti. Mun mielestä se on tosi törkeetä. Tai mietti, että jos sä oot vaikka kaupan kassalla töissä ja sä onnistut antaa asiakkaalle vaihtorahaa oikein ja se alkaa taputtaa sulle, että vitsit, hyvä työ, sä oot paras koskaan, niin kyllä mä ainakin loukkaantuisin siitä. Että se lentäjän tehtävä on saada se kone laskeutumaan ehjänä. Enkä mä esimerkiksi Ruotsin laivalla, kun oon käynyt, oon koskaan törmännyt sellaiseen, että ihmiset taputtais, kun laiva saadaan turvallisesti satamaan. Et se niin kuin on sinänsä verrattavissa, että no, et onhan laivan kuljettaminen kanssa aika vastuullista vaativaa hommaa. Et miksei silloin taputeta? Et mikä tää taputtamiskulttuuri niin kuin on? Mitä? Miksi? Ei Japanin lennolla käynyt näin. Mennessä mun poikaystävä taputti. Takas tullessa ei, koska olin tehnyt selväksi, että ei, meillä ei taputeta. Ja oikeasti fiilis oli vähän niinku, kun ne ihmiset taputti. Toki mä ymmärrän sen, että ihmiset pitää sitä niinku kohteliaana ja kivana tapana, mutta mä en pysty ajattelemaan sitä silleen. Mun mielestä se on vaan törkeetä. Antalian lentokenttä oli jotain kamalinta koskaan. Se on sinänsä, siellä tunsi kyllä olonsa sitten turvalliseksi, kun on pari-kolme kertaa kulkenut turvatarkastusten läpi. Mutta se mun mielestä vaikeuttaa hommaa tosi paljon sinänsä, että Paris ekas turvatarkastuksessa oli jonotukset ihan järkeviä, mutta sitten viimeisissä siinä ei ole enää mitään järkeä. Ja sitten kun mentiin viimeiseen passin tarkastukseen, niin siinä ei ollut jono, siinä oli vaan kasa ihmisiä ja ne rynni sieltä lasten päältä ja mun päältä ja mä vihaan. Musta tulee lentäjäväntäjä. Nyt mun kaveri tulee, nyt mun täytyy lopettaa. Bye!